Katsotaas kummin päin se on. Varmaan tää ylöspäin. Aha. Varmaan näin päin. Ota sieltä toisesta päästä kiinni. Pidähä siinä. Kuulitko? Pidät kiinni siitä. Ei, kyllä. voi olla joo. Kun mm -hmm. tänne nää tulee kiinni näin. Tulee näillä palikoilla kiinni. Mm -hmm. Sitten tänne näin ja sitten tohon tulee semmonen. Mm -hmm. Tähän tulee vielä semmonen lista tohon semmoinen puskurin kokoinen lista. Tuo painaa sitten henkilöauton verran, kaikki kiinni. Niin, kyllä tämä jon jonkun verran painaa. Tämä on mielenkiintoinen, että yrittää saada tuonne auton paikalle. Ja näitä on kahdeksan. Onko näihin tuota, onko näitä truuteja? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Näitä on just kahdeksan. Ja tässä on tuommoinen huono kanta tässä on sellainen niin oikean näköinen kanta. Voisiko nää olla sitten ollut tonne? Että olisiko siellä vitsi, kun ei muista. Ei nää kyllä varmaan ole tonne. Vaan, Tuo, mä en vaan tota näytä niitä. Kun nää ei tota, jos katot tota jälkeen, niin siis nää ei niinku ollut kuin jotenkin tälleen kiinni täällä. Aa, se Joo, sit tähän tulee toinen rivi tähän tähän tota. Et kato tonne tommonen klipsi vaan ja siihen kiinni. Voisi Kun mä muistelisin, että nää oli näin, koska ei nä, ei nä, et sä voi tätä alumiinia millään täkkipulttaa, siis nää nyt on täkkipultteja, mutta siis et sä voi vetää niitä tohon alumiiniin niin millään niin kuin pulttikoneella kiinni. Tuo, tää menee muussiksi tää alumiini. Niin ei sitä voi liian kittaa. Niin tota, noin tähän on helvetin hyvä tänne. Sitten tota, pitää kokeilla tää tästä on Siinä olla. Joo. Siinä laittaa vähän tota ruostussuoja tässä, tässä täs on selvä puoli tässä aineesta Tämä toimii asentaessa liukasteena ja sit se tota, on tätä, ei sitä Dimitrolli ML vaan tätä toista, niin Tämä tota, toimii silleen, että tää tota, katsi alariviin laittaa, mikä on huonommassa kunnossa tuu semmonen näköisiä tästä pyöleistä. Niin tota, niin se, että se tää vahamainen, niin se, tota, se toimii niinku ruuvilukitteena, kun se kuivuu siinä. Se on just sellainen sopiva, että se ei pyöri auki itse. Siinä tarvitsee vähän käyttää työkalua. Se saa Kyllä no, tää niin on kuule aika, se aika, aika hyvä tänne. suojaa sitä kierrettäkin. Joo, kyllä tää aika hyvä on tänne. Mä, mä, luulen, että tälleen tää oli. Se on mahdollista. Kyllä, tää, kyllä nää oli näin. Voi se, ne menee niin sopivasti siihen. Että... Joo. Mm. If we can all... Joo. Ne no. that oli nää klipsit, mitä that. oli. Kato, you see yesterday, var... eilenkin oli ongelma tota, saada noihin tota, klipsit, niin piti olla pieniä klipsejä. Mä en mistään löytänyt, missä on tarpeeksi iso tää But rako. We'll that. Ei ollut no, eilen. Oliko? Tämä. I think we have one more back there. Small this. No, no. meni hyvin tänne. Sitten tulee se seuraava pala. Näillä raudoilla pitää näitä sitten alkaa syyttää. Että näin tällekin. tänne. Kyllä nää tulee, no, so Kyllä nää tulee. This on ollut well, jostain syystä tällä puolella. Tämä. Iso tuo tämä. Joo, no annatko sen tänne sieltä, ko ko koita nettiä. Tätä vähän kahdesta tekee, niin se heti tosiaan niin sitä mukaan. Here have very big hole, you look. That's yeah. why I try to find different parts here. But oh. I don't know yet. Oh, mitä tapahtuu tuolla? That's yeah, not somebody big. Been... called... Make some on adjusting holes here. Nii. Missä sokeri okay, no, se, se on? Niin, niin mä vähän ajattelin ensiksi, mutta katsotaan. Mä yritän säästää näitä hortoskrikkoja tota sinne, mihinkä ne pystyy. Tämä ainakin, no, tämä on ikinä. Niin. Tämä. They okay. are very strong, that's why. Yeah. Do, do this one there. But they do see Because, yeah, but we have many places more for need to use because I I try to do the same style everywhere. Yeah. Tämä on mm. Käydään tuo katepillarin huolossa. mutka. <laughs> niin. Tuossa on koneessakin on, on yksi katepillarin kansipultti. Siinä lukee kat. Moni. Se on UNC. Mm. Se on karkeampi. Sitten katsotaan täältä. Mitä se on täällä? Täällä koko. Jotakin. Mitä niin, niin. se niinku, on? Niin se niin. Ko, se UNC se on. tarkoittaa se Mä en tiedä, mikä se on. on. Niin, mikä se on. mutta... Hetkinen, onko se mulla täällä. Sitten... Niin, on, mm. ne, täällä on pienemmät mutterit, mutta mut, kun prikat, mutta nämä on ihan hyvät tuohon Se on ihan hyvä nää. Ata tämä takaisin vielä. Nyt. Sitten se iso osa tuolta. Te hakemassa se. Se iso, se tänne tuleva kromi tuolta. Otetaan kummin päin, se on varmaan tää ylöspäin. Tai... Aha. <hys> Mä näin päin. Ota sieltä toisesta päästä kiinni. Mm -hmm täällä. Tanssi näin. Sitä voit sormella mitata, että on jopa syttyä pois. Niin tähän vai? Niin, mutta ei sitä, mm -hmm. kun se on tolleen viinan pyöreä, niin ei se ei, ei siitä oikein pysty. Se on ihan hyvä, katsotaan noin. Si, siis sitä voi olla, että sitäkin joutuu sit säätää kuin lappuja ja kaikkien muiden kanssa. Mitä voit? <laughs> Toisinpäin. <laughs> Minä ei ole Joo. Niin sitten mun pitää ruveta etsiä pultteja sinne. Täällä. Joo, sinne. Tätä pitää Joo. Siihen niin, ja sitten se pitää mennä sinne aika. Kaikki. Aika sinne syvälle, noin. Noi. Katso. Nää pitäisi mennä kaikki vasta. Ehkä se joustaa sitten sen verran, että kun sen kiristää siihen. Haluan sinä nyt lakiet nää totta kai. Joo. Sitten siinä on pikkasen korkeussuunnassa. Joo, sit nyt puutit vaan sinne. Se pitää niillä loppuksi puutit jo. Joo, hyvä. Kiitoksia hei. Niin tota, ilmoita siitä, niin jos silloin, niin voidaan se

Anyway, we have to, if they be in a car, we have to turn them. Mm. They, we we cannot do them Yeah. Block yeah. little bit for the. Do a little bit up more. Huh? Look for the. the yeah. อันนี้ยังเขแหละเนือจาะต่อไปเบิง้งเวลาเฮาออกกับสะรดะดดเนื่องจาก็ต้องเบิ้งว่ามันตรงกันบ่ก,กับที่ว่ามันมีห่วของน็อตที่เฮาสิบขันใส่นั่นเนาะจาะว่ามันสิเป็นจังได๋อันนี้ก็ถือว่าอ่าสีเฮาเฮ็ดข้างนอกนี่ก็สิประมาณ8 5ดสิห้าขึ้นะ้าสิบเแต่ที่แน่ๆก็ต้องไปเบิ่งใส่กับรถจ้ะว่ามันสิโอเคบ่ viisi. That's different. I, I don't see here very far, but yeah, different. But just look, Are you that's sure different. you cannot, cannot. Yeah, not that. That's cannot do ruby like that inside. Oh, I have to have a okay, medicine. This time, yeah. Yeah. ค่ะจะพี่น้องอันนี้ก็คิดว่ามันก็บ่แม่นแล้วนะจ๊ะแต่ว่าเฮาก็รอจังไปก่อนเฮาก็สิไปเบิ่งอีกทีนึงก่อนสิเอาใส่รถนะจ๊ะว่ามันสิเป็นจังไดนะจ๊ะโอเคกับพี่น้องกับเบิ่งต่อไปนะจ๊ะเฮาสิเอาอันนั้นมาใส่ให้มันแล้วนะจ๊ะ